Bravo. Se löyti itse asiassa tällä kertaa Garnia. Aa, se on ollut sit... Siit se sveppas. Se on vaan pelleily. Sveppas. Haki nilkkaa kaksi kertaa ja... Haki nilkkaa kaksi kertaa ja... Ai oli. Ai oikeesti. On varma kyllä. Yllättävästi ei se pääs pois siitä nilkasta kyllä. Sujahti vaan pois. Häh? Äijät selittää kyllä. No joo. Ei oikeesti. Kato tästä vaan. Mä katon sen jälkeenpäin. Ei mitään. On, on ollut jo. On sokka irvi. Onks täällä mitään aikarajaa, milloin ei voi ostaa alkoholia? Viru vielä. Eesti miehet. Mä kysyn tästä. Sorry, you speak English. Are you Estonian? When is the last hour of the alcohol? Thank you. Okay. Thank you. Thank you. Better than Finland. Oho, oi, hyvä tuomas. Hienoa. Kolmikymmentä sekkaa jäljellä. Se näyttää vahvalta. Jep. Mäkin on sekaan painina, ei siinä mihinkään suuntaan saa tehtyä. Poispäin jotenkin, kun ei oo vittu mitään suuntaa. Tekee niskalle kipeä. Mutta on ihan hirveen raiskaus. Jep. Kaveri vielä istukaa. No ihan respekti tolle ajalle, se kuitenkin vielä lähtee. Ihan kova yli.